pääsykokeiden loppukierros. Alle puhunut on tuotantoyhtiö Energian toimistopäällikkö Antti Hukkanen, joka aika ajoin tunnetaan myös Alter Egonaan aliluotanti konttorirottana CPP Homemoukarilta. Ja mä oon Samuli Torssonen, luoja. Ja kyllä mä vähän käsin kirjoittanutkin jo. Samuli. Ja ennen kaikkea vaatimaton mies. Meillä on täällä erittäin tiukassa ennakkokarsinnassa parhaimmiksi katsotut kilpailijat paikalla, joten ehkäpä kukin heistä voisi esitellä itsensä myös sanalla tai kahdella. Joo, siis mun nimi on Joonas Lehtonen ja olen katsonut kaikki tuotokset. Ihan hyviä on ollut ja ekaa kertaa Assemblylle. Tämä on todella hyvä kokemus. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mä oon Roni ja en ole kattonut yhtään Star Trekkeä. Vastasin ihan miten sattuu ja eka kertaa Assylle. Kuten meillä Energialla sanotaan, säkällä pärjää. Kyllä. Joo, mä oon Jani Höökun Nick Moe ja Frekkejä on katsellut pitkän tovin, että varmaan vähän ennen Lost Contactia alkanut katsomaan. Ja Assuilla käynyt vuodesta 1992 alusta asti ja muutaman jäänyt väliin kyllä tuossa muutama vuosi sitten. Tervetuloa vielä kaikille minunkin puolestani. Kyllä, ja paras henkilö voittakoon. Mutta koska meillä on tosiaan ainoastaan rajallisesti aikaa täällä, niin mennäänpä suoraan asiaan. Homman nimihän on se, että kullakin vastaajista on painonamiska ja esitettyämme kunkin kysymyksen. Jokainen, joka kuvittelee tietävänsä oikean vastauksen, painaa nappia, nopein pääsee vastaamaan. Ja ylituomarimme Torssonen käyttää sitten ylimmäistä päätäntävaltaansa, melkein sanoen mielivaltaansa, näitä oikeiden ratkaisujen karsimiseen väärästä. Väärä ilmaistaan äänellä. Ja oikea. Näin se toimii. Eli itse asiaan aloittakaamme helpommasta päästä. Kysymys yksi. Jatka lausetta, siis jatka lausetta. Mä käskin sun lähettää kaikki valopallos tänne. Painakaa nappeja, jos kuvittelette tietävän. Siis jatka lausetta, mä käskin sun lähettää kaikki valopallos tänne. Ja sieltä tulee. Sinä senkin neuvostomutantti. Tiukkaa punnitsemista. Haluaako joku muu kilpailijoista yrittää? Sinä senkin aivokuollut kusipää neuvostomutantti. Riittävän lähellä, eli sinne tuli yksi piste. Ja heti seuraavaan täydennetään lisää. Aivan oikein. Tekniikka on kovin ihmeellistä. Toivotaan, että kaiken tämän painonappien ja valomerkkien yhtäaikainen käyttö ei tosiaankaan rasita akkuja liikaa, että myös hälytys... Joo, asiaan nyt. No, ääntä voidaan käyttää. Ja kysymys kaksi. Täydennä perinteinen P-liiton onnen toivotus. Olkoon mikä tai kuka kanssasi. Siis olkoon mikä tai kuka kanssasi. Vinkki Star Trek 3. Pitäis tietää. Ja löytyykö tietoa, löytyykö arvausta? Eli oikea vastaus oli olkoon jopotsuikkelin henki kanssasi. Taisi olla hieman liian vaikeaa. Tämä oli kuitenkin sieltä helpommasta päästä. Tästä tulee hyvin mielenkiintoinen kisa. Olisikohan mun sittenkin pitänyt tehdä nämä kysymykset? Ja kysymys kolme. Kuka oli Venäjän viimeinen presidentti? Ja sieltä löytyy vastaus. Ulyanov. Presidentti Ulyanov ja tiukka oikea vastaus. Meillä on täällä syntymässä yhdelle kisaajalle kova kaula muihin nähden. Ja kysymys neljä.
Mikä on, siis mikä on, pahamaineisen palkkatappaja Hans Duon liikanimi? Siis mikä on Hans Duon liikanimi? Star Trek 4. The Kilpailu. Pitäis tietää. Ei löydy vastauksia. Vesikauhu. Hans Vesikauhu Duo. Meillä on täällä tiukka tilanne, sillä keisari alkaa hermostua. En mä oo keisari. Tai olin. Kyllä meillä energialla olet. Noniin. Siirrytään kysymykseen numero 5. Kuka oli CPP Voyagerin kapteeni? Siis kuka oli CPP Voyagerin kapteeni? Ja jälleen löytyy vastausta. Heidei. Näin oikein. Aika tiukka. Tiukka on. Muilla kisaajilla me on paljon tekemistä, jotta tämä kaula saadaan kiinni. Ja kysymys numero 6. Mikä oli ensimmäinen, siis mikä oli ensimmäinen kapteeni Hummerin komentama alus? Siis kapteeni Hummer, meidän jokaisen paras kaveri, mikä oli hänen ensimmäinen komentamansa alus? Star Trek 3. Löytyykö tietoa, löytyykö arvausta? Ilmeisesti ei. Homemoukari. CPP Homemoukari. Pitäis tietää. Ja seuraavaan kysymykseen, mikä oli toisen parhaan ystävämme kapteeni Dickhardin viimeinen alus? Siis mikä oli kapteeni Dickhardin viimeinen alus? Meillä täällä todellakin erotellaan jyvät akanoista. CPP Homemoukari. Homemoukari on... Ei kun romurauta siis. Oho! Oh, melkein pääsi lipsahtamaan, mutta onneksi pomo ei tee mokia. Niin. Ottakaa toi äskeinen pois naulalta. Niin melkein näin tehdään. Ei, ja, aika tiukkoja kysymyksiä sulla on. Niin kuin. Kyllä on, mutta kuten sanottu, täällä todelliset tietäjät erotellaan pelkästään nyypäreistä. Ja tiukalle loppusiuralle siirrytään. Missä kvadrantissa tapahtui B-liiton ensikohtaaminen Babel 13 väen kanssa? Missä kvadrantissa tapahtui B-liiton ensikohtaaminen Babel 13 väen kanssa? Epsilon. Tosi en mäkään varmaan sitä tiennyt. Kukaan ei voi tietää aivan kaikkea, kuten tästä havaitaan. Ja lisää... Hei, sulla on oikeesti nämä kysymykset ihan hirveen vaikeita. Ei, ihan niin kovin vaikeita. Minä tiesin kaikki. Niin, kun katsoit niitä brekkejä sinne, kun niitä käänsit. Työn puolesta. Ja toiseksi viimeinen kysymys. Mikä kaasu on P-laivaston voimajärjestelmien käyttövoiman lähde? Ja jälleen tulee tiukkaa vastausta. Antimateria. Toistatko vastauksen? Antimateriakaasu. No olkoon tarpeeksi lähellä tällä kertaa. Oikea vastaus, täsmälleen oikea vastaushan on antimateriaalikaasu. Jäi hieman perässä, mutta hyväksyttäköön tällä kertaa. Tällä kertaa. Ja tiukan tiotipisamme ihan viimeinen kysymys. Tilanne näyttää melko selvältä, mutta... Vielä on mahdollisuuksia. Tuurilla voi päästä pitkälle. Mikä kaasu on romuklaanialusten voimajärjestelmien käyttövoiman lähde? Aika paha tämäkin. En mä tiedä. Moni tietää. Vinkinä. Voi... Se on myös käytetty kirosanana. P:llä alkaa. Ei ole se tavanomaisin.
Voi pergoniitti! Näin voi todellakin sanoa tästä kisasta, mutta ainakin meillä on harvinaisen selkeä ja ylivoimainen voittaja. Kilpailija numero 1, Moo. Onnittelut. Todellakin jokainen kilpailijoista saa tiukan loppukirinsä ja osallistumisensa kunniaksi autenttisen P-laivaston hyväksymän tutkintotodistuksen. Eli kilpailija numero 1, mainitsitko vielä kertaalleen? Joonas Lehtonen. Aika tiukkoja kyllä nämä kysymykset oli, niin kuin sanoin, että ei mikään ihme, että ei kannata epätoivoon vaipua. Kyllä vaan, tässä tutkintotodistus, olkaa hyvä. Kiitos. Ja kilpailija numero 2, nimenne. Roni Kanerva. Roni Kanerva. Kas tässä? Modestan Pierroni. Olkaa hyvä. Hyvästä kilpailusta kuitenkin. Ja vielä sinnekin. Ja nimenne? Jani Höglund. Jani Höglund. Höglund. Aivan oikein. Keisari Pirke ei tosiaan päässyt paikalle. Aina sattuu livahtaa vessaan tai jonnekin. Kyllä on. Saman aikaan kuin mä jossain. Mä en usko, että sä oot koskaan tavannut. Se on. Yritetään paraamme kuitenkin. Näin. Tässä tutkintotodistuksenne. Kiitoksia. Ja voitte tosinkin tulla noutamaan pääpalkintonne täältä sivusta. Palkintona todellakin tiukka kasa autenttista Star Trek-krääsää. Jossain aika ajoin nähty Star Trek T-paita, In the Pirkeningin DVD, In the Pirkening virallinen soundtrack ja harvinaisen tyylikäs Star Trek avaimen perä. Eipä saa kas mistään muuten noin. Tyylikkää. Kiitos vielä kerran. Vielä kerran. Onneksi olkoon. Oho. Kiitoksia tosiaan kaikille yleisön edustajille, kaikille, jotka menivät seuraamaan meitä Assemble TV:stä. Meidän Star Trek-vojumme palvelee tosiaankin tässä ykköskerroksen käytävällä. Siellä me puhumme vielä lisää pehmoisia vielä otollisemmalle yleisölle. Tulkaa sinne, jos kiinnostaa tietää jotain meistä tai meidän elokuvistamme. Aivan oikein. Kiitoksia. Kiitos.